tänne hirmuisesti, on kaikkea tohinaa ja on paljon ihmisiä ja semmoinen kansainvälinen meininki, niin on tosi kiva. Työssäoppiminen on ollut monipuolista, silleen kivaa, että täällä on niin paljon tapaa koko ajan erilaisia ihmisiä eri maista, mutta myöskin niin kuin henkilökunta on niin kuin moneen ikäistä ja silleen kiva, kun mä tykkään, että kivempi, että on paljon tekemistä kuin se, että pyörittelee kaupeukkoja. Ehkä se semmoinen ihmisten palveleminen ja se ihmisten kohtaaminen on semmoinen asia, mitä ainakaan niin kuin koulussa ei voi oppia. Eli tuossa ollaan Lappia. Muonion toimipisteellä luonto- ja eräoppaan ammattitutkintoa tekemässä ja työssä oppimisessa. Olen ollut tuossa Harrinivassa, olin jouluna ja nyt tämän kevään. Hirmu mielellään ottavat meitä apukäsiksi sinne ja ihan mielenkiintoista vaihtelevia hommia. Luonnossa oppii ihan niin kuin yhtä lailla elämässäkin niin tekemällä. Nyttenkin niin kuin katsoo tätä keliä, niin eipä tämä pöllömpää hommaa ole. Auringonpaisteessa käy tulistelemassa hieman. Oikein hyvää lisää koulutusta. No, se on pelkkää keikkailua, ainakin ollut itsellä, että eipä hirveästi mitään muuta. Teknologialla on sitten teknologikeikkoja. Siis tää on hyvää vaihtelua nyt tää niinku teknologihommat niinku verrattuna tuohon muusikkohommaan. Tässä tulee paljon enemmän fyysistä työtä tehtyä. Se on vähän niinku virkistävää siihen tietokoneen istumiseen ja nuotintamiseen tasapainoon. Ei tämä normaalia työharjoittelua, kun pitää itse keikat järjestää näin. Vertaan muihin aloihin, niin tämä on aika omaa toimista työharjoittelua. Niin. Haastattelimme kaivospuolen opiskelijaa Jesse Ajankia. Hän on ollut työssä oppimassa Palsatek Oy:llä Sodankylässä. Ajangin mukaan työssä oppimisessa oppii paljon uutta. Esimerkiksi työssä oppimispaikalla oppii käyttämään sellaisia koneita, mitä koululla ei ole. Ei tarvitse aivan nollataulussa lähteä töihin. Eli työ opettaa parhaiten itse työhön, mutta koulu on erittäin hyvä pohja töihin lähtiessä. Sodankylässä työskentely on mukavaa vaihtelua. Ajangilla on ollut 12 tunnin päiviä, jolloin tehdään viikkotöitä ja joka toinen viikko on vapaata. Työssä oppimispaikasta Ajanki saa vakituisen työpaikan valmistumisen jälkeen. Neuvona, että tekee niin hyvin kuin osaa, niin työnantaja näkee, että hommat osataan ja siitä saattaa saada vaikka vakituisen työpaikan, Ajanki sanoo.